niin voisi tulla ratikalla tohon noin ja mennä tonne ja... En tiedä, mutta aika pitkä matka on. Tulee joku niin... Aseminen homma pitää. Mitä? Tulee aika valosaa tulla päin. Joo. En tiedä, pitääkö siihen käydä vaan jääkyytiin. Eikä ne mitään muuta kuin nuhtelee vähän tuolla. Puhu vaan suomea, ei ymmärrä mistään mitään. Tässä me käydään sellainen punaisen linjan päättärilläkin vielä tänne. Προσοχή παρακαλώ. Σας ενημερώνουμε ότι στο σταθμό Απελόκηπη ο ανελκυστήρας που οδηγεί από το επίπεδο διακίνησης επιβατών στο επίπεδο της οδού είναι προσωρινά εκτός λειτουργίας. Ευχαριστώ. May I have your attention please? We inform that in Apellokipi station, the lift that leads from the concourse level to the street level is temporarily out of order. Thank you. Tääkin kohtuu kovaa muuta kyllä. No. Tämmönen. Tuosta ei lähde päivä. Vähän Mikä ei voitu Pariisin metron kaltereita kyllä. Siellä on joku autio ja... Missä on poikkeavaa toimintaa? Parolan nummi. Oho. Mites siellä kävi? Mikä jotakin mutiin? Panssarikoulusta ihan asiaa. Panssari resiliuksen lepullisen taisteluharjoitus aiheuttaa poikkeuksellista melua yöaikaan. Kyllähän normi toiminta. PS luki 2008. Joo. Panssarivaunuja ja ampumamelua voi kuulla myös ilta- ja yöaikaan. Siellä niin pääsee vähän lähtemään. No. Se on aika mielenkiintoinen nimi. Tyyppikös on ihan tuommoisen näkemätön nimi. Sukunimi on Pompa. No. Se on vielä niinku kirjoittaa on ja Vähän kuin Suomen heinäkuussa. Teatteri ja kirkko.